vetää noita, tai jaksaa vetää tota koppeliakin. Mulla onhan painaa, mutta varsinaisesti varustevoimalaitos, jossa se on tällainen lähinnä tota, noin pystyy tähtäilemään ottaa koppeja muutenkin, missä tää keula puuttuu. Se on ihan vaan sitä lailla. Jaks. Monta ostajaa on ollut, jos Thank you.
Thank you.
Ilma on ollut kyllä kiinnostuneempia huomattavasti enemmän kuin ennen joskus. Koko päivän kävellä ja kävellä jalkaterän kuuluksissa. Ei paljon.